Okei, eli tässä on tämmöinen 4 paperin palanen. Nyt lähdetään taittamaan tätä. Ensin näin. Sitten avataan. Ja taitetaan vielä näin päin. Näin. Sitten tehdään korvat, eli taitetaan pikkasen yli ton reunan. Noin. Sitten toinen. Näin. Sitten täältä alhaalta taitetaan sille nenä. Näin. Ja sitten sille voi piirtää silmät, tähän nenän ja tähän kielen. Ja sitten olisi tarkoitus tulla semmoinen koira.